Yksinkertaisen rakenteen ansiosta lelujen siivous onnistuu leikiten. Se, mihin ennen kului aikaa monta minuuttia, onnistuu Helpboxilla muutamassa sekunnissa. Patentoidun rakenteen lisäksi Helpboxin erityinen ominaisuus ovat erilaiset kulissipinnat. Kulissitarroissa on kestävä laminointi, joten ne kestävät hyvin kulutusta. Helpbox on mitoitettu Legon ison leikkialustan mukaisesti. Voit kiinnittää ne kulmaleikkauksiin, jolloin leikkialustat pysyvät tallessa siististi, missä muutkin legot. Voit halutessasi puolittaa yhden ison Lego-leikkialustan 2 puolikkaaseen. Helpboxin tasopintoihin mahtuu yhteensä 3 Legon isoa leikkialustaa ja 4 puolikasta. Helpbox mahdollistaa Legon leikkialustan uudenlaisen käytön ja voi tuoda leikkiin uusia ulottuvuuksia. Joskus on kätevämpää säilyttää Helpbox pystyasennossa. Laita sininen kuminauha kannen päälle, niin kansi pysyy paikallaan ja tavarat sisällä pystyssä säilytettäessä. Helpbox.